Ystävyys, kiitos kuutaiselle lapsille ja muille. Possumukin kerää kismettiä ja lakritsaa ja kinderin kerran. On lämmin tuo ystävyys tarina rakkauden. On sävelpurja kultainen. On ystäväpolku ainainen, rakkauden isänmaa. On kultainen taivaan isämme ja enkelit. Pitää meistä huolen. Taivaan isä, pidä huolta kaikista meistä ystävistä. Aina rakkautta ja rauhaa sitä tarvitsee. Isä meren voi taivaassa, pyydetty oto sinun nimesi, tulkoon sinun nimesi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna rakkautta niille, jotka tarvitsee. Poista kirous, anna rauhaa ja rakkautta. Isä meidän, rakkauden enkelisiemme, poista tämä kulmuus, anna rauhaa. Poista sotakoneet ja muut julmuus ja paholainen, ilkivalta ja muut paholaiset tuotteet. Sinua tarvitaan taivaan isä, enkelit ja muut, rakkauden arjessa, paremmin ystävät, jotka sairastetaan juttua. Kiitos taivaan isä, enkelit. Hyvää rakkauden kesää, taivaan isä, ja sulle myös enkelit ja taivaan isä, ystävät pieni. Lammi, kiitos. Lammi. Lammi, Jindra, Kristus. Thank you.